Tuoreen tutkimuksen mukaan kansanterveydelle on huomattavasti haitallisempaa juoda suomalaista keskiolutta, jossa alkoholia on 4,7%, kuin ruotsalaista folköliä, jossa alkoholia on vain 3,5%. Mutta entäs se maku ja kumpi on kumpi? Kokeillaan, tunnistaako kadunmies ero. Siis kyllä mä nyt luulisin erottavani oikeasti ruotsalaisen kaman ihan oluesta. Joo. Mä sanoisin silti, että tää A-vaihtoehto on se, ruotsalainen versio, että B on suomi. On se totta. Okei. Kyllä veikkasin, että toi 4,5 oli laitimpaa kuin toi 3,5. Näin siinä kävi. Eli väärinpäin meni? Kyllä. Mä veikkaisin, että mä tunnistan. Joo. Hävettää, jos se tunnistaa. Miltäs maistuu? Ruotsalaiselta Millanöyliltä. Näissä on ihan selkeä maku, eikä musta tuntuu, että toi eka olisi suomalainen. Täällä Ruotsissa myytävää. Joo. Menikö siis oikein? Meni. Ollaan ensin olutta A. Joo. Joo. Tämä paremmalle, miten te juovatte on kotimaista? Prosentteja vai? Niin. 3,5. Eli väärinpäin meni. Tämä meni väärinpäin. Ole hyvä. No miltä olisi ollut B-maista? Meni vaikeeksi. On A. Ja se on sinun mielestäsi... Tämä on mun mielestä suomalaista. Oikein meni. Miltä nyt tuntuu? Mä oon aika ylpeä tästä.